tietysti idea lähti siitä, että on Helsingin 200-vuotias syntymäpäivän juhla pääkaupunkina. Ja ei ollut mitään promootiota tai muuta tämmöistä akateemista juhlaa, millä näytettäisiin kaupunkilaisille, että mitä oikein opiskelijakulttuuria täällä kaupungissa löytyy. Siitä sitten se idea tosissaan jatkoilla lähti, että miksei sitten sitsattaisi Senaatin torilla. Täällä on ollut tosi paljon kaikenlaisia haasteita, kun ollaan ulkona ja kaikkea osallistujia on todella paljon. Me ei haluttu 800 ihmisen erikoisruokavalioita, joten kaikki järjestöt hoiti omat ruokansa.